lämmittelyn liikkeitä. Kädet kainaloihin. Yksi, kaksi. Käsi pallealle. Toinen käsi polvelle. Painaa ulospäin ja alas ja astuu ohjalla taakse näin. Niin hakee jonkinnäköisen ohituksen. Kakkonen. Kaveri lähtee tekemään samaa avausta. Tää kiinni jaloista. Sitten. Avataan gardi, polvet tulee yhteen, nostetaan lantion takaa. Jalka maahan. Tänne sinulle. Tänne sinun kiinni. Tänne näin. Maan. Kaveri tekee hetkua, mutta pitkin. Pinnistetään polvet yhteen. Sillataan. Jalka ristiin. Kiinni kaveri polvesta. Oma jalka tuohon taas lonka eteen. Suora käden varaa. Lantio ylös. Hekkinen ylös nousu. Sitten takas kaartiin. Kakkonen. Yksi. Kaveri ottaa otteen. Potkaisu eteenpäin. Ja tähän näin. Okei. Okay. Ja pää kattoo sivulle. Kakkosviippi. Kaveri nousee ylös. Halataan jalka. Toinen käsi tulee tähän näin tukemaan. Vedetään jalkaa kohti. Painetaan lantiolla sivulle. Avataan jalka. Tähän näin. Kaveri tekee sviippiä. Vapaa jalka, kontrolla. Käsi polvelle, toinen taakse, lantio eteen, jalat sivuun. Okei, kolmonen. Taas kaatuminen. Ento. Osaan pitää kuivakaan, jota tehdä pekkaan taas kaatuminen. Halataan jalka, kaveri kävelee taakse. Päin. Jalat heittää eteen, kädet tulee taas. Ylös. Ja näin. Yksi, kaksi. Eteen, niin tarvitse, jalka syliin, sit voi pyyhkästä toisaalta. Näin. Kaveri lähtee heittämään yli. Täältä. Turvavyö ote. Tullaan omaa olla yli. Näin. Katkarapu. Punti. Avaa täältä näin. Kaveri kaulukset. Jalat vastaa paikkaa. Jalka tulee sisälle. Näin. Ja tuoda tänne kaverin ranteen. Suoristaa. Katsoa, että kyljittäin. Lantio. Kylukko. Kuristus. Yksi. Kaksi. Kuristus. Kaksi.